Mãe. Hello ihmiset, mä oon Elina ja Marsaanan PR-toimisto lähetti mulle Lovelyn uuden School Vibes meikkikokoelman, joten nytten testataan se. Wow, tältä näyttää nämä meikit, joita testataan tänään. Ja siis, wow, täällä on paljon kaikkea erilaista. Täällä on niinku kulmakynästä, jotain glitteriä, sitten on poskipunaa, sitten jotain huuliin. Wow, niin paljon kaikkea erilaista. Mä en malta odottaa testaa näitä. Yes, nyt te iho on prepattu ja sitten testataan näitä meikkejä. Ja siis mä en oo muuten ennen kuullut tästä Lovely meikkibrändistä, mutta ainakin ensisilmäyksellä siis tää paketointi ainakin näyttää tosi söpöltä ja kivalta, mutta sitten testataan itse tuotteet. Siis mä niin rakastan kivaa paketointia, sitä meikkiä on niin paljon kivet käyttää, kun se näyttää söpöltä, niin todellakin bonuspisteet siitä. Mutta aloitetaan ekaksi vaikka tämmöisellä Draw You Up Multifunctional Brow Pencil. Tää on siis kulmakynä, missä on moni eri värejä tolleen. Tää on sen tyyppinen, mitä vaikka koulussa joskus käytetty, missä on niinku samassa kuulakärkikynässä niinku monta eri väriä, mitä saisi tuolta ylhäältä painamalla. Niin siis tää on mielestäni niin söpö idea ja niin hauska. Ja siis mun näitä lähetettiin siis just niinku kaksi kappaletta meille. Ja mun äiti otti jo toisen käyttöön, kun se ei pystynyt vastustamaan kiusausta. Ja se sanoi, että se on sille ihan superhyvä. Joten mä oon nyt testaa itekin. Mä kuvasin just tosi pitkän klipin tästä. Tässä on todistusaineisto, mutta mun puhelin ei kuvannut mitään. Mut ei se haittaa, ei se mitään, elämä jatkuu. Sitten vaan testataan uudestaan. Mä näytän uudestaan. Eli mä testaan nyt näitä kaikki eri värejä. Ja mä just äsken sanoin, että tää on niinku tosi kiva, että tässä tulee niin tämmöstä niinku ohutta jälkeä. Missä sä olet? Siis tässä yhdessä värissä, niin täällä ei oo niinku mitään. Näissä kaikissa muissa on kyllä. Aika hassu. Mä en tiedä mitä tässä tapahtuu, mutta ei se mitään. Testataan vaan kaikki muut värit sitten. Tää on ihan melkein mun ihon värinen tää yksi. Tuona ehkä kameralla se näkyy, mutta oikeassa elämässä näyttää siltä. Mä oon aika varma, että tää väri sopii mulle, joten testataan. Nyt mä laitoin mun kulmat tällä kynällä. Siis tosi hauska idea, tulee ihan niinku alakoulumieleen. Seuraavaksi mä testaan tämmöstä Quick and Correct Mousse Concealer. Eli tää on joku peitevoide. Näyttää ainakin supersöpöltä just tää pakkaus, joten sit testataan. Tää on tosi kivan näköinen tää, siis pensseli tai mikä tää on. Tää on wand englanniksi, eli onko se sitten niinku sauva? No kumminkin, tää applikaattori tai tää näyttää tosi kivalta. Testataan. Okei, sit on ihan tää koostumus. Tää on ehkä mulle ihan vähän liian tumma, mut katsotaan. Ja mä blendaan tän tällä Lovelyn Erased Makeup Spongella. Tää on niin hauska, että tää on just tälleen kouluteemainen. Kun siis tää... Missä se nyt on? Niinku tää kynä oli just semmoinen hauska niinku alakoulukynä. Ja sitten tää on kumi, mikä on ihan super hauska idea. Niin mä vähän kastelin tätä ja sitten blendataan. Siis mä aluksi vähän epäröin tän
peitevoiden niinku väriä, että onko se sopiva. Mutta siis tää oikeesti näyttää ihan hyvältä. Siis niinku, tää oikeesti saattaa jopa olla mun väri. Ja tää oli tosi hauska idea, tää, että meikkisieni näyttää ihan pyyhekumilta. Ainoa vaan, että oli ihan vähän vaikea just niinku blendata. Mutta se olisi ehkä vähän helpompaa, jos olisi ehkä niinku ihan vähän pienempi. Mutta kumminkin tosi hauska idea. Seuraavaksi mä testaan mun ihan lempiasiaa. Poskipunaa! Siis poskipuna on niin ihanaa. Ja siis mulle lähetettiin 2 eri sävyä, joten testataan molempia. Oh my god, tää tuntuu niin ihanalta. Wow! Siis tää on tämmönen niinku cream blush, eli tämmönen kermamainen tää koostumus. Siis tää on niin ihana. Wow. Tolta näyttää iholla. Ja siis mä rakastan, että nää ei oo silleen liian niinku räikeitä tai silleen, että kumminkin näyttää silleen suht luonnolliselta. Veikkaan, että mulle ehkä sopii tää paremmin. Katsotaan. Tää on sittenkin aika pigmenttistä. Mä saatoin laittaa ihan vähän liikaa, kun mä luulin, että sitä tarvis laittaa. Mut sitä tarvikin laittaa siis vähemmän. Mut näyttää oikeesti tosi kivalta. Sitten toiselle puolelle tää Hot Pink. Ja nyt mä... No tuota tuli kyllä vähän paljon. Mut tai mä nyt yritän silleen, että tää ei tuu ihan liikaa. Nyt mä häivitin ne vähän paremmin. Ja mun mielestä näyttää tosi kiva. Tuo ihanan tommoi hehkuva. Sit siirrytään silmämeikkiin. Mä sain tämmösen ihanan prom day luomi värin. Joo. Oikasulku. Mut siis tää näyttää tosi niinku tosi mielenkiintoiselta tää väri. Katsotaan minkälainen tästä tulee. Wow. On mukaan tois tarkentaa. Tässä on tälleen niin kuin monta eri väriä sekaisin, niin mielenkiintoista katsoa, että minkälainen siitä tulee. Oh my god. Tää on niin ihana! Siis tässä kamerassa ei näy niinku miten ihanasti tää kimaltelee ja tää väri. Siis mä oikeesti niin tykkään tästä. Tää on ihana neutraali, mut kumpiskin just se kimaltelee. Jee! Yeah. Sit vielä huulet. Ja oikeesti kattokaa miten ihanat nää paketoinnit on näissä huulijutuissa. Tää on tämmönen avaimenperä. Tää on siis huulirasva. Ja sit tää on huulipuna ja tää on kynänmallinen. Siis tää on niin hauska tää niinku back to school -teema mikä näissä on. Onks mulle nää tilaa kädessä tossa? Täältä se näyttää tässä kädellä. Katsotaan. Tää on hauska värinen. Mun mielestä tää niinku silmä, tää luomiväri estää huulipuna ei ihan sovi niin hyvin yhteen, ainakaan mun iholla, mutta ne on erikseen tosi kivoja. Mutta tässä nyt on tää lopputulos. Kiitos Marsaana paljon, kun lähetitte mulle näitä meikkejä. Ja kiitos Lovely myös. Oli tosi hauska testata näitä. Ja tykkäsin, siis toi paketointi on ihanaa ja niin hauska tää Back to School -meikki-idea. Mutta kiitos teille tosi paljon, kun katsoitte tän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Tykkäsit tää video, tilaa mun kanava, seuraa mua Instassa. Nähdään seuraavassa videossa, moikka!